Terve! Ollaan täällä Racebikein Hämeenlinnan huoltotiloissa ja mulla on tässä etuoikeus esitellä eri Continentalin rengasmalleja ja versioita. Ja tässä on nyt pöydällä kolme erilaista Racing-versio. Ensimmäisenä nyt kädessä Racingin tällainen kisakire Raceport-malli. Ja sen vieressä paketissa sanoisin, että vakio Race Kingi, jossa lukeekin tässä Shield Wall, eli tämä on niin sanotusti normaali Race Kingi. Ja sitten vielä kolmantena täällä on jo hiukan ajoa saanut ja käytössä ollut Race King Protection -malli. Ja mitä eroa näillä kaikilla on? No ensinnäkin niin kuvio on sama ja suuressa mittakaavassa nämä on kaikki hyviä XC-renkaita. Ehdottomasti kevyin näistä on tämä Raceportti. Tässä kun tätä pitää kädessä, niin tuntee, että tämä kylki on tosi ohut. Tämä on erittäin kevyt. Ja tämä on nimenomaan kisakäyttöä. Tämä ei ole virallisesti tubeless litkutettava rengas, mutta ollaan kyllä sitä myös litkutettu ja näin käytetty, mutta virallisesti se ei ole siihen tarkoitettu, joten se saattaa olla vaikeampaa litkuttaa. Ja okei, eli se on kevyin ja rullaavin ja nimenomaan kisakäyttöön sopiva. Ja no sitten siitä sanoisin, että suorituskyvyltään seuraava on tämä Protection-malli, joka taas on pikkasen muutaman watin enemmän tehoa vaativa kuin toi Raceportti, mutta toisaalta taas kyljestä suojatumpi ja kestävämpi ja lisäksi tubeless ready -rengas ihan vakiona. Tubeless ready, e-bike ready, handmade in Germany. Näin. Ja sitten tämä vakio Race Kingi. Tämä on myöskin tubeless ready, eli onnistuu ilman sisuria ja on suojatulla seinämällä. On vähän paksumpi seinä kuin esimerkiksi tässä, tuntee ihan selkeästi. Ja itse olen käyttänyt tätä. Eli tämä on toisaalta niin taas erittäin edullinen ja pirun suorituskykyinen. Ja voisi sanoa, että mä oon itse ajanut monta maastokisaa ihan tällä perus Race Kingillä, koska se toimii vähän kaikessa. Se rullaa aina hyvin, se on hirveän ongelmaton ja hyvä rengas. Sitten taas jos haetaan podiumpaikkoja niin, että haetaan ihan äärimmäistä nopeutta ja keveyttä, niin silloin Protection, korjaan Raceport, kevyin näistä kolmesta. Ja sitten taas, niin jos haluaa ajaa tubelessina ja haluaa vähän suojausta siihen renkaaseen, niin silloin tämä Protection-malli on kyllä ihan ässä. Ja vielä tänään ajellaankin näitä, mutta kaikki on hyviä renkaita. Pienet painoerot, pieni rullaavuusero, enemmän HC-kisaa, erittäin hyvä kovan harrastajan ja taas erittäin hyvä yleisrengas. Äsken puhuttiin noista Race King-renkaista ja nyt mennään tänne hevimpään rengaspäähän. Ei nyt ehkä painoltaan suurta eroa, mutta ainakin käytöltään rouheempaan renkaaseen. Tässä on paketissa mulla Continentalin Cross King 2.2 Protection -rengas. Ja tässä on sitten jo vanteelle asennettuna Mountain Kingin 2.4 rengas. Ja äsken puhuttiin noista Race Kingeistä, joka on klassinen cross country nopea yleisrengas. Sopii kisaan, sopii harrastukseen ja oikeastaan ihan kaikkeen. Ja nyt voisi sanoa, että tämä jatkaa tämä Cross King siitä sitten haastavampaan päähän niin, että tämä kuvio on vähän isompi, avonaisempi ja laajempi ja tämä voisi olla aika superhyvä märänkelin XC-kisarengas haastavampaan maastoon tai märälle kelille lisää pitoa verrattuna Race Kingiin. Ja tosiaan tuossa oli Race Kingin Protectioni ja tämä on nyt vastaava sitten Cross Kingin Protection-versio. Jos miettii, että paljonko
tämä on raskaampi ajaa, paljonko tehoa tämä kuluttaa enemmän, niin ero on noin 9 wattia per rengas, eli 2 × 9 = 18 pyöristää noin parikymmentä wattia on nyt erona tällä ja Racekingin vierintävastuksella. Eli lisää pitoa tulee, mutta pieni tehohävikki on tällä isommalla kuviolla. Tietysti niin kuin parikymmentä wattia nyt jollain harrastajalla ei ole käytännössä mitään merkitystä, joten myöskin jos tykkää vaativammasta maastosta tai on vähän epävarma pidon suhteen, että tykkää siitä, että on aika absoluuttisen hyvä pitävä rengas, niin ehdottomasti voi suositella tätä. Ja sitten niin tässä Vanteella oleva rengas rupeaa olemaan jo ihan kunnon enskakamaa, eli tuossa lukeekin nyt Mountain King 2.4 ja leveämpi kuin nuo aiemmat ja kuvioltaan jo sitten aivan selkeästi rouheempi. Ja tämä olisi nyt myös ehdottomasti niin huippukisaenska rengas. Sopii rouheempiin kivikoihin ja märille metsäpätkille tekniseen maastoon. Myöskin Protection-mallia, kuten nuo aiemmat. Eli nämä on molemmat suoraan litkutettavia renkaita ja suojattuja. Ja me päästään vielä tänään myöskin hieman testaamaan näitä käytännössä ja koitetaan sanoa siitä vielä lisää kommentteja. Bonuksena tuossa äsken, kun puhuttiin noista eri versioista, niin jäi esittelemättä, että myöskin sitten esimerkiksi 26-tuumaseen vanhempaan tai lapsen pyörään, niin löytyy myöskin aika edullisia tällaisia niin vaijerikylkisiä versioita. Tämä on itse asiassa tosi kevyt, mutta tämä on vaijerikylkinen ja melko edullinen rengas, eli tämmöisiäkin myöskin saa semmoisiin pyöriin, joilla nyt ei aktiivisesti mitään kisaa ajeta, niin oikein hyvä vaihtoehto. Eli tämmöisillä lähdetään tänään touhuilemaan. Testi ykkönen, testataan Racekingin rullaavuutta ja mun pyörässä, jossa on kamera, vakio Racekingit sisurilla ja Villen pyörässä Racing Protection litkutettuna. Lähdetään yhtä aikaa ja katsotaan miten käy. Ihan tasoihin. Noin. Onko valmista? Kyllä. Kolmannella, 1, 2, 3. Ei saa polkea. Nyt lähti. Ylipaino lähti napakammin liikenteeseen, mutta mitä tapahtuu? Siirryn peesiin. Vertailu numero 2. Vakio Racekingi sisureilla versus Enduro-rengas, eli 2.4 Mountain Kingi ja tubelessina. 1, 2, 3. Ai! Lähti hyvin tasaisesti. Aika samoin meni. Otto 4. Aivan uusi Cross King 2.2 litkutettuna versus Mountain King 2.4 litkutettuna. Onks valmis? Yes. 1, 2, 3. Ai vitsi, kun tuntuu kevyeltä.
että... Se meni oikeastaan samaan metrin kuin lähes tulkoon. Ei jäänyt kuin 3 metriä. Ihan sika hyvä. Päivä. Mutta hyvä, kun on vähän muuta rekkaa. Niin on. Crosskingit pitää, ei lipsata. Pieni vaihde. Ilkka, pieni. Käytiin ajamassa maastolenkkiä tommosessa vaihtelevassa maastossa. Ehkä pääasiassa helpokkoa treiliä, mutta muutamia teknisempiä pätkiä. Ja nyt on tämmönen puolikostee keli. Mulla oli alla toi 2,2-tuumanen crosskingi litkutettuna ja toisessa pyörässä sitten oli Mountain Kingi 2,4 litkutettuna. Ja nyt kyllä oma vahva suositus crosskingille, mulla on ollut Race Kingi. Meidän testissä niin tää litkutettuna rullasi hieman paremmin kuin normaali Race Kingi sisurilla, eli rullaavuus hiukan parani siihen mun vakiorenkaaseen ja tää ei nyt sutassu kertaakaan tämän reissun aikana. Eli pito oli pikkasen parempi kuin Race Kingissä ja toisaalta verrattuna siihen vakiosisurilliseen, niin tämä rullasi paremmin. Joten itselle oli kyllä positiivinen kokemus. Ja no, Ville ajoi Mountain Kingillä, joka oli rouheempi. En osaa sanoa tästä, tämä on enemmän jo enskahenkinen, että tällä pystyy vetämään tosi pahaa. Mutta tykkäsin tuosta 2,2 Cross Kingistä litkutettuna. Ehdottoman hyvä.